No niin, tervepä terve taas sinne kaikille YouTube-katsojille. Se on taas Pokepika täällä. Ja Tekkitin. Pelailen kyllä Tekkittiä nyt kyllä. Mutta se on ihan se ja sama. We do not care. Ja nyt menemme hakemaan obsidiania. That's very nice. Kiitos. Vähän raketin tässä mun vitu ääni paskana kannassa, kun tämä vitu mun satana tahtoo vaan urvuttaa, niin jotakin ihme paskaa. Ihan oikeesti, tää on ihan sekaasi. Jaha, tänne tuli pupu. Bane. Tarkoitus olisi saa sitä obsidiania. Ja senhän tekemisen tarvitaan vettä. Saatanahan vittu! Mä vihaan tätä mun vitun tällä ylösnousemismenetelmää. Surkee, mutta mä en tiedä sitä. Ihmissusi. Moro. Siinä on vettä. Mun pitäisi oikeesti joku semmonen elevator track tehdä tänne. Kaivokseen. Täällä Minecraftissa taisi olla jonkun sortin sellainen juttu. Jep. Let's go! Jos muistan oikein, niin tällä pitäisi olla jostakin sitä laavaa. Toi on se Petrokiin menevä jutska. Sinältä on. Minä otan nuo tuossa, kiitos. Ja sit on muuten tungstenia. Ihan kiva. Jep. Älä kaadu. Ei kaatunut. Hyvä. Tekkinikillä ja Tekkinillä on tapana kaatua välillä. Moni saattaa aika hyvinkin tietää. Nyt tätä optionin mainuuta. Tää kestää sen verran kauan, että mä voisin vaan saman tien nopeuttaa tämän pätkän. Itse asiassa se obsceni loppui kesken, ei saatu tarpeeksi tähän portaalia, mutta tehdään se energykondersi, niin voidaan sitten tehdä sitä silleen helposti. Sitä vartenhan mä sitä teen. Energykondersari. Kondersar! Born to dance! Ota se! Ja painu vittua. Jaha. Se kuoli niin hauskaa. Tällä kertaa minä muistin laittaa sen. No niin, let's go. Se rupeaa nyt sitä mainaamaan. Kätevä. Mä voitot nyt tässä meidän farmin kartti. Et oo vittu tosissaas.
mä vihaan näitä mun portaita. Oikeesti pitäis joku helpompi keino päästä tätä vittuun. Tikapuut tai se elevator track. Tai lentosormus. Tai jetpack. Tai joku sellainen. Moi. Kaivoslehmä. Ja kaivoslammas. Kaivoslammas. Kaivoslampaan ja lehmän uudet seikkailut. Osa 3. Upousie. Huippuelokuva. Tuli ihan mieleen, että jos olette mitenkään kiinnostuneita, niin mä tällä hetkellä pelän eräässä toisessa tekkit-serverissä. Se vanha lakkautettiin. Ikävä kyllä. Jos olette yhtään kiinnostuneita, niin mä voin laittaa sen videon, eikö sen servun linkin sinne descriptioniin. Jos haluatte sinne mun kanssa tulla pelaamaan. Olkaa hyvä pappaita. Mä yritän muistaa laittaa sinne descriptioniin se linkin. Niin voitte sinne tulla mun kanssa pelaamaan, jos haluatte. Ei ole pakollista. No vittu. Tää on vähän glitchautunut tässä. Tekniikistä mä esin, että hän näyttää tämmöstä akuutiolta. Ja tuohon. Tää on niinku ihan tämmönen laite, jolla sä voit muuttaa tavaroita. Että sä käyttää muita esineitä. Esimerkiksi yhdestä tapisella tosissaan 13 obsidiania. Ja sitten me voidaan meidän tungstenit muuttaa timanteiksi. Yksi tungsteni vastaa 2 timanttia. Nyt meillä on tämmönen mukavat 21 timanttia. Se on jo jotain. Samalla voimme myös tehdä ton Nether-portaali. Jep, tuosta. Let's make a Nether portal. Me tarvitaan sitä glowstone dustia. Ja! Otapa se oli... Meidän piti tehdä se farming karttikin myös. Sielläkin tarvitsee sitä glowstonea itse asiassa. Hetkinen, onko sitä rautaa tullut? Tehdään meille vähän panssareita lisää. Ja tuo oli tota... Ei! No. Kaikki ensin tuonne. Nuo menee tuonne. Ja nuo menee tuonne. Otetaan myös se flint and steel, ja me voidaan sytyttää tuo. Meillä pitäisi olla tällä flinttiä. On, joo. Kyllä mä muistin ihan oikein. Tosinpäin. Itse me pystytään tälleenkin tehdä noita panssareita. Siinä on tuo. Ja pöksyt. Itse meillä oli. No. Sehän voidaan käyttää tällä meidän energokondenserissa. Me tarvitaan jotakin. Voisit jos vähän aikaa nukkua tässä. Generoiminen on hidasta, mutta en mä hassle mitään. Vähän niinku pomppii tuossa ympärissä. Vähän matkaa. Moi kyläläinen! Näistä ei mitään hyötyä! Nyt mä mennä Netheriin. Ja. Here we go! Lehmä! Ei! Et tuu mukaan!
Lehmää kun tulla meidän mukaan. Ebin! Noniin. Ja... tulimme ihmeelliseen Netheriin. Täälläkin on teknikissä itse asiassa näitä oreja. Niin, me voidaan itse asiassa mainita täältä jotakin. Niin, tuolla sitä on Glowstone, muuten aika mukava lähellä. Se on vaan laava, tai sitten tuollakin olis. Mutta säästetään Glowstone ihan kuin seuraavan jakson. Toivottavasti piditte, ja jos piditte, tykkäätkää laittakaa suosikkeihin. Ja muistakaa tilata ja järjestäkää Pokemikan kyliskulhon. Se on ilmaista, enkä aio syödä teitä, ettei välttämättä halua. Se on sitten moro Pokepikalta.